harmaa sipon poikaset on lähtenyt pesästä. Ja täällähän oli silloin hautumisvaiheessa, mä katsoin, että oli 5 munaa ja jos syötti noita poikasia, niin niitä poikasia oli 4. Ja niinhän siinä on käynyt, että yhdestä munasta on jäänyt kuoriutumatta poikan. Mutta 4 poikasta siellä kuoriutui ja ne on päässyt lähtemään. Pesä on tyhjä. Saa nähdä, tuleeko ensi kesänä taas tähän harmaa sieppoon.